No, mitä se tee? Miten sä teet, Paavo? Korjaamme näin sen, kun ne saa rikki, näin heti ovet pois. Ja istuu. Asia menee tosta putkemaan. Mitä ne on teillä paljon rikki? Mitä ne on rikkonut? Christian kommt auch spielen. Da. Täällä on hienoa kalaa. Otan täältä pinseteillä kalasta. Onko Lachsfilet machst du, ne? Laxfilet machen ganz toll, ganz schön Laxfilet. Det on så vaikeat i fingerfetturet och das se kartofflar det Paavo. Pannaanko siihen suolaa? Vai No mitä? joo, suolaa mä maustan. Oliko kuorimisveitsi? Sinne pohjalle sitä, tuossa on veitsi. Ei muuta kuin tuolla hinkkaat kovasti. Ei, kyllä mä katon lapsille jotain kuoriin ja kaikki muut. Tuolla singst happy birthday und vi andere und mamma mit und die singen in Finnish das gleiche. Osaa ne englanniksi. Osaatteko te niin? Muutama Tuukka voi näyttää No mallia. englanniksi ensin ja sitten suomeksi. Voisi Vilville tuuli. Vai kuinka vanha sitä tulee seuraavan kerran? 73. Raju Sitsik. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Paavo. Happy birthday to you. Ja. Eikö lähde paljon onnea? Miten se lauletaan? Lakas juhlapäivä herraton, meille hymyilepi. Kaikenlaisia on lapset laulelepi. Paarillemme laulamme laulutemme pienen. Paljon hyvää toivomme, päivän Paistettaa kielle. Sehän oli kiva. Onnea, Onnea vaan, tupa ja perunaa. Eilalle ja Claudille ja Katille ja Kristianille myöskin onnea. Kaikkien Ale syntymäpäivä. hakemusta kaimaan. Minä. Aloitako kakkua? Aloitan kakkua. Nyt pannaan koneet pois, Tuukka. Tuut pöytään istuen juhlapöydässä hosulta. Varosta sitten kahvikukkoja. Olisiko Tuukka ottanut maitoa sitten? No hot ilmaa sitten. Lisää. Miksi se kaataa tosiaan puolella? Itse syöttää vaan maitoa, kato kun ei se tottunut. We don't use milk. We don't use milk. Keep very milk. More. Ihana ruusu. Du trinken. Ei kannattanut Vaarille tuoda niitä ruusuja tuolta kaupalta. Tuuli sanoi, saako hän sanoo ukki, kun tää on niin vaikea sanoa Vaari. Kato, kun Savossa kaikki sanoo ukki. Älä väännä sitä suuta. Mikälaisia suussa on? Mikä Tuuli? No niin, No niin. on. Ihania, niin. Erna Ja Rotentorst ja onko tämä Erna? Eila, minä voin Europeana. Europeana. Das Licht ist schlecht.
Nee. Mal näher, ne? Oli. Christian, sag, wo bist du jetzt? Wir sind jetzt im Tanzmuseum. Ja. In Parola. Was? Das ist Parola heißt es. Parola. Heute ist Samstag, der 10. Oktober 1992. Nur schnell. Falsche Suche. Hakaristeja, Joo, miksi se- sanotaan hakaristeja? Minähän se Heute ist Alexis Kives Tag. Tuota se likas, terve. Tuleeko se likas? Statussaak. Tuuli. Seh dich nicht. Ah, wo bist du? Ah, da sitzt du da. Geh mal weiter hinten. Ah, nicht so. Oho. Ich ob das was gibt. Oh, du könntest probieren Silloin videokanava. Me saa panna tohon telkkariin, siis näytti meille. Voi panna tohon telkkariin suoraan. Was soll ich hab Tuolla probiert im koneella, meillä on Schnee. sellaiset johdot. Ich hab Se tulee probiert im suoraan. Schnee. Ja ich meine, dass du Nein. könntest für die Fernseh hier tun, das. Und wir sehen die ganze Programm. Teille otettu Jaa. ulkona sieltä, kun Mammalle täytyy antaa konia. no, otetaan nyt päivän kunniaksi. Lauantai. Minä haluan, kunhan kuuluu. En minä ole sitä kun joskus olutta saunan jälkeen. On oluttakin tuolla. Viini on. Mä niistä, se on ihanaa se. Oh, Mepäs Tuukka syödä makkaraa tuon klooriin. Machst du, Götti? Kuvanen. Tuukka me tonne. Varovasti, etteet vaan pudota. Ei Schöne siinä schwarze katsele Wurst. meille. Näytät, jos haukat makkaraa alukouluun. Götti. und erst einmal die Wurst ohne Schale. Tuulia voisi laulaa jotain, jos se jaksaa. Se on varmaan niin, että kato nyt pääsi peliin, niin silloin se... Kyllä Katri. Tuukka on ja On hose. te scooter makkara. Tuukka on ja hose. Ootko sitten ennen syödä? Ei ne syö. Makkaraa. Ei olla koskaan vielä syöty. Ei ne ole Ne ennen tästä syöty. tinkaa myydä. Tähän ikään ollaan päästy, mutta ei ole koskaan syöty. Ei enää tarvitse, istu siinä. No sä poterasit. Pikkuapina. Saatteet vasta Kristiina. Meidän vasta tuossa voi tekemään. Selma, wo wir waren. Oli väärin. Heute waren wir im Panzermuseum und danach waren wir im Glasmuseum, haben gesehen, wie sie Glas gemacht. Und am Abend hat es geschneit. Halt die Ja, Fresse. Mann. Ja. Und dann, und dann waren wir beim Besuch und da haben wir gegessen und haben Computer gespielt. Und da waren 5. Käy se Ilanskiven rouvan etuili. Also, Wie viele Kinder waren? da waren 5 Kinder. Und dann, stimmt, da waren 4 Kinder in dem Hof. Vitsiä minä väänsin. Und dann sind wir rausgegangen und haben ein Feuer gemacht. Und dann mit sei mal ruhig. Und dann mit dem Hölzchen immer Feuer angezündet und die Mädchen dann, ja. Und die Mädchen haben dann vorbei. Und dann haben wir mit Schneebällen geworfen und die anderen Jungs
verkriegen. Dann Das war kein Job. Sind wir nach Hause gegangen und machen den Feuer. Ist egal. Mähän sanoisin Wie spät ist suomalaiset. jetzt? Und dann haben wir ein Feuer gemacht, nicht? 10 nach 9. Gieße jetzt in dem Feuer. Paavo. Kaikki puhuu Äsken yhtä on aikaa, Paavo. kun kylässäkin ollaan ja Oho. mua kiusaa se hirveästi. Alku. Kuka kun kaikki puhuu? Niin kuin kylissäkin Ai. ollaan, niin kaikki puhuu yhtä aikaa. Että eikä se... Sehän on nykyään. Ei On ja. minä ymmärrä, vaikka jos siis suurikaan seuraa, niin ei mahdollista kuunnella mitä ensin toisella on sanottavaa ja siihen reagoida ja sitten otetaan uusi puheenaihe. Sitten ei kuulu, sitten täytyy hirveästi korottaa ääntä ja huutaa. Kun paljon vierakin on usein niin, että puhutaan näin. Niin, no se on eri asia, jos sitten on tämmöinen pieni ryhmä, joka puhuu. No, kenestä makkara tuosta oli? Minä en ota muuta makkaraa. Tää on Wikrenin. Nicht zu schnell drehen. Kyllä minä tiedän. Was machst du jetzt, Papa? Warte, Paavos Fuß. Ah. Ist so heiß, kann nicht zu nah. Paavonhan on täällä. Was liest du, Mama? Mami listi finnische Zeitung, ganz interessant. Mhm. Was macht der Paavo? Paavo trinkt Wein. Nein, Conny. Cognac. Oikea. Mamma Eeva. Mamma mia. Eeva tekee ristisanaa. Liest auch. Näin macht eine Kreuzwort. Mal Tuka sagt. Se puhun tukeutta. Tuka. Sanopa, Mitä se laulapa se autolla ajetaan varo. Se on Mitä syöt? Tukka syö makkaraa. Puhu. Hast du das Feuer? Kukas muu tuota ottaa? Ei justis. Mä en pusu mitä ottaa. Kukas muu ottaa tätä? Ai pusua vai Sain juotavaa? pusun Se kuka se ottaa pusua vai juotavaa? Saatte te pusujakin ottaa, jos tykkäätte. Minä sain. Ottaa. No se selvitys oli hyvin Tarpeellinen. tarpeellinen. Sain kus oli konjak. Aha. Mesimarja. No näytäs tonne, näytä mesimarjaa. Viinihän, vaikka on mesi. Suomalaista mesimarjaa. Se on vesimarja likööri eikä vesimarja. Kristian opeta vähäksi aikaa ja voi panna tuota spektristä momentum nahes. Katrin, huhu. Katrin, guck mal. Katrin, guck mal. Katrin, Kuckuck. Tuli. Oh, Katrin, guck mal. Willst du das auf an? Echt einmal. Stopp mal. Nein, nur einmal. Se on semmoinen, onko ne vähän mörkö? Naisiin päin menevät, sillä on italialainen rouva. Nyt sillä on sitten 13, niillä on 5 lasta. 13-vuotiaan se toi ja 19-vuotiaan. Sillä on edellisestä avioliitosta 2 lasta. Ja nyt sillä on 3. Sillä on 7 lasta yhteensä sillä miehellä. Ja se ei tykkää lapsista. Ei ne tee niinku mitään, mutta kun antaa rahat käteen ja ostaa videopistia. Tuka. Niin, no niitä nyt tykkäsivät. Silloin kun hänellä oli seksiobjekti, tämä rouva sanoi, että kun hänellä oli nämä seksiobjekti, niin se oli hän tiesi sen. Nein, nicht zu schnell. Ja. Jetzt. Bist du Chris? Näher. Schon nahe? Ganz nah. Du willst stoppen, und drückst auf den Knopf. Stopp. Klick. Stopp. Ich hab noch nicht.
että nythän täytyy uuden vaimon hankkia. Sillä taloudenhoitaja kaikki, siivoja taloudenhoitaja. Niin kuin ennen piti olla vaimo, että kun hänellä maksetaan valtion puolesta nää. Sille valtion puolesta taloudenhoitaja ei saa kotioperaattia. Kuka helkkaa? Mitä sellaista sinä sinne näet, mitä me emme Kenenkä näe? järjestämä se on? Minusta se näyttää ihan tavalliselta kristallipaljolta. Saako ne sitä maalaista, olisiko ne jauhot vaan kaupasta? Pietro tuijotti tarkkaavaisesti pallon syvyyksen ja näki siellä hienon liikkeen. Mikä siellä koulu on, se oli ihan kaupan jauhossa. Kauniin Eikä meilläkään ole sellaista kauppasia, milloin täytyy olla ryyneen. Ei kun karheista. Rouheesta. Niin. Semmoinen ihan ohuesta jauhosta, kun se on tukkitoukulla hautunut, niin kyllä se on ihan täydellistä uskoa. Joo. Ei, sehän on kuninkaan tytär. Se ketä ohjelmaa myös. Niin. Meitä odottaa pankki, jos pelastamme Ja prinsessan. ketkäs ne sitten? Mistä se ohjelma tuli? Kaunis. Niin. Veljekset päättivät yhteistuumin pelastaa avuttoman prinsessan kukin turvautuen omiin erikoistaidoihinsa. Manuel sai tietenkin rosvopäällikkönä tehtäväkseen toimittaa veljekset linnaan. Pedron oli kristallipallonsa avulla määrä selvittää prinsessan pankkikomeron sijainnin. Ja sai avata prinsessan pankkilaan, siinä suuri selkä. Tukka tuli. Tukka.
nehmt ihr diese Teil auch? Kommt das auch drauf? Eimer. Ai, Tuuli. Mene auta. Ai. Denn kein Schnee essen heute. Gatti. Ja, kein Schnee in den Mund tun. Ei! Dann könnt ihr einen kleineren wieder aufbauen. Pferd.
Kinderaus sitten kotiin. Schau, ich habe so viele Steine da. Tief genug. Die Brücke auch so, oder? Nein, Riipusilla. Henginbrücke. Ja, und da, wo die wohl Schwimmstelle ist. Das sind die Kinder. Wasserturm und die Kinder und Ulla. Kathy, Chris! Chris, Catherine! Wink. Hei, hei! Nur nicht gegen die Sonne, das da. Ja, besonders ist schön. Die Birke, die schöne Birke. Käti Kristian, Kokmalia. Tuulia, tulkaa katsokaa tänne päin. Chris, hast du geschaut, wie kalt das Wasser ist? Ja. 10 Grad. Das ist eine schöne Ecke. Jetzt wieder schneit. Kiva paikka. Es Täällä ei ole vähän pilvi schneit, polta, es niin se on schneit. Kuckuck. Niin. Joo. Tuulialla Niklas. Och det regnar. Toi ilma avoin. Ja. Noniin. Ota Älä avain. saa vielä takkia, kun mä otan Ei, kun se kuvan. ottaa avaimen. Ahaa. No onks Eeva kanssa takit pois, niin nähdään kuinka hieno säkin on. Tästä autotallia vai? No mitä minusta? No totta kai. No tietysti. Tärkeä ihminen. Sivukaisilla. Ei, sinä oot täällä. Ai. Eilahan ei ole enää Kaitila. Sinä oot Kaitila vai Täällä Eila? muita on kaikki loita. Minä oon Kaitila. Entä tässä verikaitiloita?
Tuu tänne puolelle. Onkohan mä siitä? No niin. Toi pitää Mitenhän sä sen ajoit isä siihen? No katsotaan. No katsotaan. Sitten kun rysähtää. No niin, nyt sä päästään. Niin noin, siitä vasta vasta teet, niin... Pääsin tuonne nurkkaan. Siinä on siellä se. Oi! Anteeksi Tuuli, anteeksi. On. No voi mennä. Vähän tuuletetaan, kun täällä Tää on aina. veini. Laske. Ja veini. Ja. Kestä ota mun. Kato tuolla. Frisse luft. Kauniit noi puut. Ota tuolta pois. En mä mitenkään. Sataa ja paistaa, taitaa tulla kesä. Aurinko paistaa ja vettä sataa. Linnut ne laulaa ja sirkat soittaa. Förlåt, lass das öffnen. Ist so schlechte Luft, lass das öffnen. Moment. Tieltä kato. Yhden tuolla ylhäällä oli yksi. Mummi. Sait mä tähän kameraa. Vielleicht die Mutter. Die sind die Mumiväinen. Mennään vähän kauemmaksi tuulikulta. Kato, pannaan tuonne. Mennään vähän kauemmaksi. Voitte vaihtaa, jos haluatte toisen värin. Das ist die Mumis. Und dann Mami sagt, die haben zu Hause auch die Mumibuch. Ja se haluu tänne. Ne halus niinku ne otti. No niin. No siis sen saunassa on Mumis sen sauna. Onko? Eikö ne tekee jos penkillä Tuuli menee kauemmaksi sitä vaseesta. Olis niin sauna. Voi sanoa, että on saunassa. Kun ne on saunapulluja. Ai, On niin se... rielus. Ja kuinkas, hei, älkää kolis. Menkää vähän kauemmaksi sitä pöydästä. Katrin. Hei. Kato, Salovuoren tädiltä, mummulta. Kato, se on Antti Aija mummu. Me ollaan eilen tavattu Aija ja Kyllähän oli niin ikiomasta. suosia Aija. Ja kiittämään. Anna muuta Päivi laittoi siellä niihin. Ja me soitettiin, että me halutaan Eila, että mennään niin. Anna lasten kiittää nyt ensin. Moi. Ole hyvä, ole hyvä. Sä Olen kuullut sinut Aija tuulitytöstä. Sitä. Ja Antti on puhunut tästä. Nehän on niin hyvät kaverit, tämä Antti ja No Luukka. joo. Ja myöskin Aija. Ne on oikein Joo, Aija. Aija fiksusti, kun isompi tyttö, niin leikkii. Meillä on siinä, kato, semmoinen viikonloppuisin ja kesällä viikonloppuisin käy semmoinen naapurista tytär, joka on pari vuotta käynyt koulua, niin hän ei Tuulin kanssa yhtään ole. Haluan miesvoimaa, mie luotan siihen, mie lösähin tähän vaan ihan mieli hyvin. Mie joskus vedän hänet käsistään, kun jos sattuu niin matalaa tuolla, niin mie vedän käsistään. Se on polville vai? Minusta on tullut semmoinen vanha mummo, että kaikki vaivat. Tulee niitä nuoremmillekin, ei tarvi olla ikääkään. Mutta onko sulla ollut tässä Niin. joku täysvuosi? Mitä olisi Vai Aarolla? Ei. Se, Ai. Aija, jos mä haluaisin, mitä on
siellä on paperia, vaan sä Steht sulata das sen in rauttaa. die Mä en ajattelu ollenkaan. Kannst jetzt warten, Anders. Odota vähän, kun emäntä oli vähän ajatellut. Tähän voi panna tähän Ton päälle, liinan päälle. panetin päälle ihan hyvin. Turhaa touhua tulee pakoon. No, antapa heidän nyt. Joo, teitä filmattiin juuri. Joo, joo, hieno. Saksalaisia pusuja. Voit ottaa siihen viereen, No jos minä haluat. otan. Kumpahan pusua minä Valkoista tai ruskeita kummaa. Pus, niin. Ja sanoo Dickman, että niinku lihavan miehen, että jos haluatte oikein mainostaa oikein televisiossa, jos haluatte lihavia ja reheviä olla, niin syökää näitä. Ja tekevät naurunalaiseksi sillä, niin ihmiset syö paljon, ne tekevät pieniä. Jos otatko sen myös? Tuollahan on sillä korvolaiseltakin Brumberilla, niin niillähän on niillä on neekerisukkoja. Niin, sen on sillä nimellä, että tuolla sanotaan lihavan miehen. Ollut tuossa, mikä se oli, tuossa Apiantorilla, niin Porvoolaisen suoraan sieltä sitä hyvää lakritsaa. Brunberg. Joo. Se on niin hyvää lakritsaa, että se on niin kuin me laita Fatserin ostettu. Niin. Ahaa, Ei ole vielä sellaisia jätskiä, no ei se vähän myöhemmin annetaan taas Siellähän oli siellä päivinä. Me vuokrattiin tämmöinen suklaatehas ihan. No me käytiin ja siellä oli niin hirveästi ihmisiä, se oli busseittain, niin se oli 20 jonossa. Ja sinne meidän on mahtua sisällä, mutta ihania oli, siellä oli ankkoja ja tämmöisiä sveitsiläisen tapaisia suklaata. Joo, ne tekee ja ihana tuoksu. on aika kiva. Se suklaafabriik vai Nuutajärvi. No minä en tiedä kuka on emäntä, mutta tervetuloa. No sinä olet nyt täällä emäntänä. Eikö taas Taine? Tuule, tää oli sun iso. No ei se nyt niin No tässä on isänsä. Parhainta onnea Myös tulevaisuudelle. Terveyttä teille kaikille. Se on tärkeintä, se on tärkeintä. Äitillä mehua. Eikös kaljaa? Hyvä on. Täydellä on makusta. hyvän makusta. Olitteko yhdessä tekemässä? Oltiin jo. Tässä on kaikki nämä keltaista kanelia. Tässä on niinku hiukan punertavaa. No siellä pihassa. Voi raukka, kun on iso hattu. Minä katsoin kaikki narut ja minä en missään No minne se on? Hastuukin siihen tukkaisuun. Aivan. Minne se on se voitos main. Ei se ole, ei me autossakaan olla, ei. Eikä meidän lapsilla sitä ollut. No. Onko se heittänyt sen aikaisemmin jonnekin tuonne ulos? Mistä se täti ostanut? No tätä se aufgehängt zum Rücken. Lapsiko se ollut kotona? Se tiesi, kato, kun se sanoi, että Yritikö sä soittaa ehtoolla? Voitais sä huomenna soittaa, jos haluat, niin välillä, mikä on Sivanne, niin mä en tiedä yksin soittaa. Mikäs tässä sitten niin? Oletko sä lehden käynyt hakemassa? Sunnuntai-lehden, muuta se jää sinne. Siellä on hengissä kaikki. Gesagt, sind wir am oberen Küchenfenster. Und dann sind wir bis zum Nachbarn. Die Feuerwehr hinten. Ja, jetzt sind wir im Nachbarn. Sehen das Nachbarhaus von Weinjo. Das kleine Kindermöcki, wo Katrin und Christian auch schon gespielt haben. Da ist Duka. Und Christian ist auch da. Was machst du, Christian? Erzähl mal. Was machst du jetzt? sag laut. Schneeballschlacht gegen die Mädchen. Habt ihr sie gefunden?
Ja, ja. Aber hör mal auf. Ja. Ottaako Tuuli? No niin. Kann ich mal Butter geben, bitte? Otaanko sinä pullaa? Tuukka. Tuukka, ota tosta. Sitä ei kiitos sanotaan. Älä nyt sitten tohon sottaa Mitä? hienoa puserrossa munaa. Kenenkö Ai se hyvä tempakko ihme, se tuolla on? taas filmaat. Minun tähtiä. No sen minä pois on vielä näyttämässä. Pistä. Ja. Voitahan kastu butter. Mikä? Diskutiere, Christian. Wieder, was soll ich denn sagen? Diese Schneeballstachel heute gemacht. Überhaupt gar kein. Die waren weg. Hier ist noch. Wie viele Treffer? Alle. No diskutieren jetzt. Hast du noch Gatti getroffen gemacht? Alle. Eine mit doch eher in Sache. Alle Naja, eine Freundin da. Ja, die Silja. Ja jättäkää siihen sitten Eine andere. Ich glaube nicht, wer hat nicht die Kinder. Aber du musst schon einfach hier und weiter tun. Machst du das? 5 abgeholt. Jos noilla olisikin tuota maitoa, niin se olisi urantaa vähän. Ei kukaan sitä lakkahilloa nyt sit syö. Viette sitä kotiin, jos sitten hei. Eila. Ei. Viette sitä kotiin sen lakkahillon. Nyt on isompi ja pienempi purkki. Ja viisi sen käydään. Onko se little one? Mitä on? Aha, apodemo. Hei. No, ei pöydässä Tuukka käyttäytyä noin. Tuli lecker. On sitä syömistä nyt jo kuvattu. Tuli. Tuuli. Ja tietysti syöteissä päivänä. Tuuli. Nyt menee hiukset sinne. Mit einem Verblöden. Was haben wir heute für ein Datum? 11. Oktober. Kun te olette lukenut tämän, niin minä repäsen sieltä sitten yhden mainoksen tuosta aamulehdestä. Sumo-paini. Sumo, ja. Christian, wie geht's Sumo-Kämpfen, ne? Also. Und der Jude, zeig mal, was Jude machen. Ja. Zeichnen die Mädchen. Ja. Mit dem Bauch. Oh, ja. Kaputt.
sen. Ding ding. No se. Ei, sinä kenenkään luo? No niin. Päivi ja Martti Jantusen kotiin. Ketähän siinä oikein vilahtelee? Taitaa olla Kristian ja Tuuli. Ja Aija tyttö on saanut. Vaarikin on päässyt Martti Jantusen luo juttelemaan. Tämä on ihan kamala. Se on koko ajan päällä se sun jalkojas kuva. Pois näpistä, kyllä se on yksi. No jaa. Saaks toi poikakin vähän leikkiä? Saako? Kun se osaa katsoa kompyyterillä leikkiä. Saaks se kokeilla? Teillä on vähän tahti kirjoittanut, mikäli mahdollista. Niin on. Ja vielä tulee sittenkin kirjoittua. Vieläkin tulee. Voi. Tätä meillä... Martti, täällä sit keittää kahvit. Se oli alushousulla menossa kato ulos. Juu, ja tää on sitä, mitä tää ei varmaan. Me tultiin eilen illalla junalla ja sitten nyt mä oon baarilta ostanut auton. Punaisen ja mä en osaa ajaa sitä. Se on koko ajan naurannut kiinnittänyt puolia. Mä teppäilen, että sillä lähtee maanantaina tänään kotiin takaisin. Mä tulin niinku sitä hakemaan samalla. Se meidän keltainen auto on nyt jo siinä kunnossa, että... Mä oon muuten tänä illalla soittanut teille kyllä tuonne. Et siis näin eilen illalla jo annoin kiitteimme lasten lasia. Mitähän lapsen vartiin täällä? Joo, mut mä panin 2 Miten sä päivitellä? Tarviiks tätä? Mä laitan siihen noin kiirakat. Tuukka pidästä lasin pöydällä. Odottaa hetki. En minä näe mitään. Mitähän semmoista miestä? Tänään pitää Kun minä en näe Kristian, ist det egal, etwas, was ich gerne esse. Aber das ist so leid, weißt du, wer steht da? Liven jäätelöä. On se jätski? Joo, jos ei muuta, niin mukulat syököön jätskiä. Eturuuasta, kato, ei tää on nyt ruokaa, eturuuasta. En mä tykkää eturuuasta. Se on sun ongelmat sitten kuule. Eli jolle ei kelpaa, niin se on ilma. Kun annettu mikä tarjottu. No niin. Kunhan sulla video, niin toi tulla voi sulle ottaa siitä kopio jossakin. Ei oo video tässä talossa. Me hankimme. Se kesällä jälkeen. Oli pakko. Täällä tulee sellaista vaalaselämää viettää, niin lapset istuu kato, ikkunat pimennettyinä, kato, ihan kesää. Sitten vielä kato puolet sairaana, kato niin, että ne loitu siellä lakanoiden ja välvien välissä ja umpipimeä huone ja mä kyllä olin niin kauan. Ja seuraava kaikki itsellemme. Kehutuuden viehätys niin kuin. Ja pää on. Meidän lapsillehän kävi samalla lailla, kun me oltiin tukkamiehet, niin. Aivan. Näytkö tää on virtuaalispäivät? Ei kelpaa kuitenkaan paljon mitään, niin... Päivi kaikki leiponut, kun me soitettiin, että ei olisi pitänyt. Kyllä ne mielellään tulee ja syödään mielellään, ei siitä mitään, mutta sulle työtä. Ei ne niin nopeasti onneksi käy. Kumpaa? Isä. Etkö sä voi mennä? Tuu tänne perälle. Tai jonnekin. No niin. Mä voisin ottaa teitä vahtia. Ei täällä on vielä varaa valita. Voi hyvä jälleen. Nää vie sen verran ison tilan, vois panna katos tohon väliin sen pikku. Ja sitä sitä tuossa ympäristä. Tuovin noin.
Nyt. Nämä on sitten ihania, mulla on näitä Kato, mä voin olla täällä, ja noin jätsä. Vanha malli. Mutta onko se Marimekko? Mä luulen, että Marimekosta ostaa. Joo, me tehdään ne Marimekolla. Ai te teette, mutta onko se ennenkin niin? On. Oli se, mä oon osannut Marimekon kaupasta Joo, varmaan. mulla on aina. Mulla on joka kaupan. Meillä on aina Niin, tehty. ne kauniit. Kato, se on toi, se vaan haluu, vaan ei Liinalle jaksa. Joo, Marimekon on ollut niin. Vettää noin kuoroa, sekakuoroa Tampereessa, ne on semmoiset valtakunnan Ei niitä vankiopistolla pidä. Ei, se on Tampereessa. Tampereen on niinku yhtään sopiva paikkakunta. Niin joo. Täällä on eri paikkoja. Niin, no se on niin punainen paikka, kato. Onko nyt Vai kenen? On, näin. Minäpä otan niitä kuvia muuta, mitä otettiin täällä, niin näytänkö? Mä en ehtinyt niitä sen kuvia. Mä en noillekaan näyttänyt, kun me tultiin kato eilen, niin tässä on yhtä pulinaa. niin, mä ajattelin, että siinä on kato jotain suomalaisia. Joo, on se. Äiti elää, no joo. On siellä Ester Helena. Kato sitä, aina tietysti yritetään noita saada sivistyneiksi. Tässä kiva lapsille sillä tavalla, että on semmoisia, jos on niin tunnettuja, että niin tietää sitä, mutta joka päivä katsoo. Ripottelee seinille kuvia ja tauluja, niin siinähän ne. No, tässä on, yritetään saada noista liitsuja ja ei se aina onnistu niin. Jos se kauheasti yrittää, niin sitten tulee toppi vastaan ihan varmaan. Mutta jos pantiin silmällä. Aasin hirnulta tuntuu olevan kiinnostavaa. Kiinnostavampaa. Katoppa Eila. Teillä sentään soitetaan. Onko sen soittanut kauan? No se on niin nippa-nappa, kato siis se. Kuule jos 3 viikkoa. Ei oo, miten ne? Ei kun ikinä, toka se on niin puoli, se on niin kaukainen sitten tuosta tuntuu. Kun nuori tyttö, niin 14-vuotias. Niin, ja mä oon sama ikäinen kuin me. Täällä. Manuelin puuko. Hopealantti kylläkin oli sujautettu yhteiseen kukkaroon. Pedro oli kulkenut paljon pitemmän matkan, mutta vihdoin hänkin saapui pieneen kylään, missä näki merkillisen näyn. Vanha eukko piteli kädessään kristallipalloa ja tuijotti sitä jälkeen. Kyläläiset olivat lähteneet ympärilleen ja kuuntelivat tarkkaan. Poika ja nuorina on yleensä se viisain, joka tyhmin piti olla. Pallostani kaikki maailman tapahtumat, Jukko sanoi Pedro. Minulta ei jää mikään salaan, kun katson pallon syvyyksiin. Olen kuitenkin tullut vanhaksi, enkä välitä enää tietää, mitä jollain ulkopuolella tapahtuu. Tahtoisin myydä pallon Mutta sinä aamuna saa... Ai, hyvä. Ai, katsotaan kun salaa minua kilvaa, voi je. No, nähti pusero päällä, tuo on kyllä kaunis pusero. Mulla on kanssa ollut yksi kuvio, mutta se on jo... Ja puhetta kauppa lyötiin lukkoon kummankin tyydytykseksi. Eukko sai hopealantin ja Pedro ihmeellisen kristallipallon. Juanittokin saapui lopulta pieneen kaupunkiin ihmisenä, uupuneena, jalat kipeinä ja koti-ikävää kotiin. En voi kuljeksia maailmalla kuin kerkeläinen ajatteli. Minun pitää etsiä joku, joka opettaa minulle kunniallisen ammatin. No, Christian. Ich will ihn gegen Schneebällen. Ja, ganz weit. Ja. Ich will kein Schneeball werden. Ich kann Zucker werden, ich kann Küsse werden, aber nicht unten. Joo, Susanne itselleen Anderista ei saa Der Vollgeball. Jos te heitätte palloja, niin vaan... Den Ball können wir ja nicht verschieben. Palloja heitetään osapuolella kaksistaan pojat. Susanne, kannst du mit Tuukka werfen Falle, aber andere da in Seite, Christian. Ja, wir sollen mit dem Ball bitte da wegbewegen. Was? Wir sollen mit dem wegbewegen. Die große.
Könnt ihr jetzt einen Kopf bauen auf diesen Schnee? Hab ich ja. Ja, Christian auch. Du. Tämä ja, tämän päälle käy. No niin. Ja pää tulee. Christian, du wirst nicht, wenn ich filme. Aber nicht da, wenn ich filme. Wow. Da tut gar keine Hosen hin. Korjaapa noita Tuukan housuja, kun ne on toi vetoketju on ihan ja sitten ne putoo. Voisiko minä saada Tuukka. No niin. Put. Enkelin. Joo. Ai tuuläis mä saa kyllä sanoa. Selitä omasta kaupungista sun sukkaverhossa. Sanoo kaikki. Tässä sitä ollaan varhaan kotikaupungin maisemissa ja mä tein siellä pilkuttelee, jossa olen ollut 3 kesänä työssä. Nuorena otettiin vene ja ajettiin tuonne saarien väliin ja luettiin lehtiä. Se oli puoletonta aikaa, vaan nyt ei ole enää aikaa. Täällä toimii. Kääti. Vaarallista aika kapala olla. Siinä mielessä. Ai, se riitti. Joo. Tuulla olette tullut lenkillä. Kato vähän
ei se vielä me tullaan. No ota nyt meitä vielä vähän se, kun me meni hirveän hitaasti. Te olette niin hirveän lähellä. Eihän se mitään. No niin. Onko Suomessa ihanaa? No niin, on kyllä. Opeta. What take more? Did you take, you better take, Ja se on taas päällä. Missä täällä? Ah, ich weiß, no. Ist noch nicht für... Ah, Tuuli. Sitten Tuuli saanut. Mennään sitä rantaan takaisin. Tuukka. Ist aber nicht schöner als Mä annoin isälle sitten videokamerasta nyt sitten, niin niin ei se tarvi sitä suoraan. Miten sä annat niin kauan? Kyllä säkin on. No annan, ettei tarvi sitten ajatella. Tuukka menetään. Hoppadi hop. Tää on oikein kakukuva. Tuommoinen on oikein. Ja varovasti kesä. Ai. Eikö teillä ole housut? Ja kitsleimaa remmiset. Putkaa kameraan, putkaa tonne ylös, roolisetään. Ja, Tuukka kommen Fernsehen. Ist das Jude? Ja was hat Tuukka gelernt? Tuukka, sait viiven judomaa. Monta kertaa vielä ollut, nyt se joutuu olemaan pois, kato tällä No lauantaina. sait viivan judomaa. Näytä mitä sä oot oppinut Tuuli, Tuukka. No seiso, sä ootkin judoa pelaa. Näytä mitä se asento, kun No se ja, sanotaan. du probierst wegzugehen, die halt. Ah, okay, det kan tage mig. Kesäkö tammeen nimeltä. Oi, se heisi se. Siinä on vielä yhden asentoon, noin pääsen, niin pitää taputtaa selkään. Meitä on niitä kans mustuvuoha. Judo. No, så. Jetzt muss er da. Ja. Er sagt, dass er kann. Wie kann er sich befreien? Siinä se on ainoa sun. Aber zeig ihm etwas, das er kann. Ja, was soll ich denn zeigen? Schon alles vergessen? Ja, Also, was haben wir denn dann ist noch? orange gut. Minä näytän yhden teepun vielä. No näytäkö, odotas mä menen. Minä vergessen, Mama. Pitää olla näin, kun minä tein sen tempun. Saitiin etwas noin. Jälleen. Oho. Aber was er machen kann. Ich finde das. Okay, Tuka, Mama, sag mal, er soll mit irgendwas anderes machen. Was sollte man? Irgendwas anderes von Julia. Joo. Pitäisi jotain muuta tehdä. Vee tuumat etwas. Gerade sain. No mitä sitten? Mitä sä sitten teet? Minä panen näin tämmöiseksi vyörinä. Ai tää musen runde, paide musen rollen. Rollen tää, so. Rollen, jaa. Niin semmonen pyöri, että pyöri. Jaa, mus rollen rundu. Niin, Täällä tämä on on tilaa. No toi näyttää sulle toisenlaisen. Du müssen die Arme verklemmen. No miten pitää tehdä, Kristi? Sitten rykken soo. Tällä selkä tota vastaan. Selkä tota vastaan istua. Selät
kädet vastakkain. Noin. Sitten pitää nouse. Sitten pitää työntää. Seisomaan. Stehen, Kristian. Mutta seistä. Me seisomaan silleen. Molemmat seisoo ensin. Musta työntää tosta. Rytke. No. Noin. Ja sitten noin. Ja sitten sun pitää. Du bist so klein, weißt du. Sä oot liian pieni, kato, se on niin iso. Se heittää sun. Vorsichtig nur. Ja on vähän liian vähän tilaa. Hop! Sattuko? Taisiakin meilläkin joskus. Teilläkin on, kun ne heittää toiselta, niin vähän tilaa. Mutta ei vielä olla siinä. Meitä on vielä hoitu. Se heitti sitä, kato tästä. Se ei ole ihan uutta vihtaa. Niin uutta vihtaa. Kyllä se hyväksää, kun hauttaa. Kyllä meidän täytyy nyt lähteä uutta vihtaa tästä kotiin päin. Me pääsette työkin tuota. No ei meillä ole meidänkin piti päivillä katsoa, me niin kuin sillä lailla yllättäen. Niin. Mutta soitettiin kuitenkin sitä ennen, että minä ajattelin, kun eihän mä voitin aikaisemmin, mutta ei siellä kukaan vastannut, niin minä arvasin, että ne on ulkona, mutta sitten mä ajattelin, että Päivi saattaa olla työssä, kuten tavallista. Taikka sitten, jos ne on Turussa siellä 2 niin näinhän se on. Nämä vaihtoehdot. Vaan ajattelin, että sitten ei mitään haittaa ole, vaikka me käydään pihassa kääntymässä, vaikka ei olisi kotonakaan. Mutta sitten se sattuikin Päivi puhelimeen ja sanottiin, että me käydään vaan kääntymässä, että me ei tulla sisälle eikä me tulla kahville. Että me vaan, että kun kerran siinä myymälässä käydään, niin onhan se kurjan tuntusta, ettei sitten käy, kun on enää sitä kilometrin matkaa näin. Niin senhän nyt arvasi sitten kuitenkin, kyllähän sen mä melkein arvasin, niin Päivi sitten väkisin ne kahvit ja se rupesi heti leipoon, kun mä olin soittanut. Se oli mustikapiirakan ja omenapiirakkaan. Mangopiirakkaa. Ja sillä oli lihapiirakkaa. Eihän ollut pasteja. Se oli ihan eri asia. Oli siellä, oli vaikka niin, mutta että itse rupesi leipoon ja tullut vasta edellisenä iltana sekin, niin milloin liian myöhään tullut reissusta, niin kyllä se on kauheaa. Ihmisen elämä. Että kun se joutuu ilman autoa ja auton kuljettaja, kun se on, että bussilla pitää ja junilla mennä ympäri jutuille, niin on kyllä se on. Joo. Kyllä bien säälin. Ja laittoi sitten silloin, niin me oltiin tietysti vähän kauhuissamme, että se nyt otti niin ja laittoi niin ihanasti kaikki pöydät, niin kuin Päivi tapana on, että ei varmaanpa maitopurkkia pöydälle semmoisenaan. Se oli Marimekon ihana Liina, se oli kaikki pannut siniseksi ja niillä oli niin kauniit uudet kupit. Ei ne uudet ole. Ei ne Noiva Toika Röstrandin. Tehty Ruotsissa ne söstrandin, siniset. Oikein kauniit, pieniä kuvia, että hänen poikansa tai joku on piirrellyt, pikkupoika paperille, kaikki hän on niistä niin ottanut ja pannut niitä peräkkäin. Joo, siis alikajuisesti. Niin, silleen niin jotenkin, ja sitten on niin kauniin siniset, siellä on jännen siniset. Se oli pannut kaikki isämaan värit sitten, kun oli tullut ulkomaalaisia. No päättäisesti nauttii, kun se laittelee semmoista kauniilla tavalla, mutta kuinka moni jaksaa kaikkea hulinaa keskellä. Sitten tuntui ihanalta, kun joku sitten ajattelin, kun se oli kerännyt vielä risuja sen jälkeen heti, kun mä olin soitettu, niin se oli kerännyt kauhean risukasan sen takapihalle ja sytyttivät sitten, kun me oltiin lähdössä, mutta ei mihinkään, niin kun tuli jo sytytetty ja mä ajattelin, mitä ihmeen tulta. Ja kato, kun oli pimeä ilta, niin se oli ihanan näköinen, kun se roihus ja lapset juoksenteli ympärillä. Niitä ei me joutu saada milläänkin sitten enää.
you have slept. Ai Laakso Tapio. Siitä semmosesta knipstouksesta. Hei, varovasti. Koositi Kristiantä sus veevydiä. Ai, niin se. Ja et ruik. Hiljaa mä soitan äsken. Mitä? Ei. Varovasti, ukko paha. Nätisti ne kato kappele. Nätisti ne kappelee. No ei auta tänä aamulista. Onko ne meidän tytöt siellä? Lähetätkö sä joku kotiin? Sunkin pitää mennä kouluun huomenna, eikö niin? Ja meillä on... Sano sen, että tulee kotiin. Du Huomenna voit sitä... Oho. Oho. Stå med. För Dolen och film. Guck mal hier. Na, na, lass die Mädchen. Wir werden gerade noch Piste. Dann. Jetzt kommt der Ball Murmin dran. Miltä tulee se ykköseltä? Numero ein. Ei se kymmenen vielä. No, niin. Käy 6 minuuttia. No, niin. 5 minuuttia. Sagt Tää menee nyt sana, että ei tuu lisää vähän aikaa pelata. Guck doch mal her. Ja, etwas für Dolen. Ja? Katja war ein guter Trick für Christa. Na, Katja, ein guter Trick für Christa. Jetzt kommt Katja. Gib ihm, Dola, weil... In Haus? Ja. Auf welches Land? Im Wald oder wo? Keine Ahnung. Das sieht irgendwie so komisch aus. Ja, wie türkische Putzfrau sieht sie. Ja, ich habe eine Putzfrau, eine türkische, genau. Ja. Es läuft die alte Dummheit. Oh.
finde aus, was das ist. Nicht so schnell drehen. Und ihr könnt hier näher und... Stopp jetzt, Christian. Christian, stopp. Christian, bye bye. Das war jemand Idee und du nimmst die nicht gleich. Du hast eigene Idee an der Sache. Nein. Bello. Luca und Ricky. Aber kann ich auch noch etwas sehen? Ah, bist du Tukanen? Ja, älä riitä. Ja, wer stört mich denn da? Du hast auch angeschaut.